liikenteessä. Kopista 1, Isadora. Kopista 2, Erebor. 3, 4 ja 5 ovat tyhjiä. Ja numero 6, Lucky Strike. Koppi aukeaa paremmalla kanssa numero 6, Lucky Strike. Kuitenkin kirja numero 1, Isadora, menee sisäkautta edelle. Numero 2 tällä hetkellä kakkosena. Ja nyt lähtee Lucky Strike ulkokautta. Pyrkii ohittamaan Isadoraa, kunnes tullaan tänne maali suoralle. Ja jälleen aika tasaisesti tulla rintarinnan. Ja Lucky Strike ehkä vie, en tiedä, niin pitää taas tällä maaliin. Joo.